Tervetuloa Suolammen elämää seuraamaan. Minä olen julkaissut kurkivideon ja hirvivideon tämän saman lammen elämästä, mutta nyt olisi aiheena muut kulkijat, mitä kameroihin tallentui maaliskuun ja joulukuun välillä. Siinä äsken näkyy saukko ja nyt näkyy supikoira. Tuossa on houkuttimena metsäkauriin raato. Tämä metsäkauris oli jäänyt auton alle ja päätin sitten, että raahaan se siitä ojanpenkastani tuonne lammelle. En yleensä käytä kyllä houkuttimia ollenkaan riistakamerakuvauksissa, mutta tämä oli niin helppo ja luonnollinen haaska, että päätin käyttää. Ja oli myös maanomistajan lupaa siirtää eläin tuonne. Siinä on variis, korppeja ja ruskasuohaukka. Ja tämähän aiheutti tämä haaska sen, että muistikortti täyttyi variksista ja korpeista. Pientä rähinää pitää olla. Aika jännä, että tuo ruskasuohaukka tulee tuohon haaskalle, mutta toisaalta kun lunta oli vielä niin paljon, niin hän ei päässyt varmaan hiiriä saalistamaan ja myyriä. Kevät etenee. Ja Niksillä on kokoontumisajot käynnissä ja muutto on alkanut. Kuunnelkaahan tuota ääntelyä. Kyllä on lammella monenlaista elämää. Hanhia, joutsenia ja niin edelleen. Lintujen laulu tallentuu mukavasti riistakameraan. Ja olihan siellä karhukin huhtikuun lopussa. Liekka tullut haistelemaan tuota metsäkauriin raatoa. Metso. Mitä lie ylivuotisia karpaloita sieltä poimii. Ja jälleen kerran karhu. Taitaa olla sama karhu, mikä oli tuossa äskeisessä videossa. Ja tuossahan oli sen metsäkauriin raato silloin lumien aikaan vielä, mutta aika tehokkaasti se siitä hävisi. En tosiaan saanut tallennettua, että kuka sen raadon siitä siirsi pois, että oliko se karhu vai saiko sitten joku supikoira vietyä sen, kun se oli lintujen toimesta syöty riittävän pieneksi. Nämä samat kamerat tallensi siinä hirvet ja kurjet myös. Muistahan käydä kattoo nekin videot. Metsäkauris. Alueella on jonkun verran metsäkauriita myös. Supikoiria. Ei kauheasti tallentunut supikoiria, että muutama otteeseen, mutta ehkä on 5 videota koko niin kuin vuoden aikana, että yllättävän vähän. Ei vuoden, vaan sieltä maaliskuusta joulukuun välisellä ajalla. Tämä oli kyllä yllätys. Ilves suolla. Eikö tykkää, että tassut menee märäksi? No saalista siellä ainakin on. Metsäkauriita. On vaikka ne kurjenpoikaset.
jäniksiä. Kai se supikoirankin tappaa ilves. Näitä olisi suonut enemmänkin videoihin, mutta ehkä tuo suo ei ole semmoinen luontainen paikka. Tässä näkyy hyvin tonne, että kun puu ei ole tarpeeksi vahva, niin se tuulessa sitten huojuu liikaa sieltä ihan juurestakin. Ja saa sitten kameraan vesisadetta. Niin se tuli syksy ja jäniksestä tuli valkoinen. Kiitos kun katsoit video. Nähdään taas kuule seuraavissa videoissa ja jutuissa. Pysyhän kuulolla.